No niin, tässä sitten. Aion mennä puunappoon. Olin kattovina, että siellä olisi jotain mielenkiintoista. Ei hitto, siinä on kesseliä, no sammuneena. Tänne on tullut ihan jääkaappi. Tossa on jääkaappi ja mikroaaltouuni. Sitten tähän lisätty tämän työskentelypöytä. Mitenkäs minä en tätä aiemmin noterannu? No, kokeillas miten toi teimo siinä sitten. Otetaan kamera tuohon. Makkaraperunat. Silloin siellä noita aterioita siis. Onneksi se hinnapaata tuon kuva ennen kuin se läimäs tuon oven kiinni. Teemolle on tullut tänne ihan noi työpöytä. Sitten tonne ylemmän tason päälle mikrouuni. Ja tonne ihan tonne nurkkaan niin tommonen miehenkorkunen jääkaappi. Niin onhan se sentään jotain realistista, mutta onks täällä kahvin keitintä en näe. No se mitä. Kyllä kai se kahvin keitinkin tulee sitten myöhemmin. Ehkä tulevaisuudessa. Jos kerta tuolla on noi äänet. Noi kahvin keittimen äänet tai mitä ne on. Nyt se tuo se aterian sieltä. Nonni. Paitsi että... Mitenkä paljon sinne on oikein tuota alakomaan hoolia, ukko? Tuolta se otti to. En tiedä tästä Steimoa toi, kun minä vähän väliä pompin tonne toiselle puoleen tiskiä, että... Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Minä tykkään noista enteistä, että... Tarvitsee vaan pikasta juotavaa. Kahvi voisit vipata. Ei täällä ole mitään täällä tiski alla. No. Siinä ne oli. Tohon voi. Täällä on mitään täällä varastotilassa vielä. Siinä on ihan mikrouuni ja nämä kaikki. Mä otan niistä kuvaa. No niin. Ja mut minä ton tiputan tuohon hetkeksi, niin minä katon, että sinänsä hassu, että näin nämä ateriat täällä silloin, kun tänne itse työntää päänsä tälleen. No ei se mitään. Toi ihan vaan semmonen silmän lumen jääkaappi tossa.
se oli lienee siinä se homma. On kyllä hyvä semmonen, nostetaan semmonen realistisuuspäivitys ihan totta helvetissä. Mutta joo, tää kyllä ansaitsee peukut kyllä. Tää on niin hyvä semmosena päivityksenä. Tuo tähän kauppaankin lisäsi osta realistisuutta huomattavasti.